Terve! Mä oon Taina Tuomikorpi ja pidän semmoista blogia kuin keittiöpsykologi ja voit seurata mua Instas, jos haluut, mutta keittiöpsykologi nimestä huolimatta mä oon kyllä ihan oikea psykoterapeutti ja teen psykoterapiatyötä yhdellä suomalaisella lääkäriasemalla. Mä aika usein huomaan selittäväni asiakkaille sitä, miten mieli toimii ja miksi kannattaa olla itsellensä armollinen. Se lähtee aina jostain tarpeesta ja joka kerta mä mietin, kun mä sitä selitän, että miksi mä teen tästä videoa, että mä en tuhlaisi mun asiakkaiden kallisarvosta aikaa näihin omiin selityksiin, kun se ei kuitenkaan ehkä ole se tarkoitus, vaikka se lohduttaisikin. Mutta summa summarum, tää kivi tässä keskellä kuvaa ihmistä. Ja tämä viiva tässä on se, mikä jää sinne maan alle, mikä on niin kuin ikään kuin siellä meidän alitajunnassa tai siellä, että mitä me edustetaan, mitä me ollaan, minkälaisia kokemuksia meillä on ja minkälaista arvomaailmaa me edustetaan. Ulospäin, mitä me nähdään, niin on semmoinen 5-10%, että mä näen susta sen 5-10% ja sä näet musta sen. Ja se on oikeasti just se, että miten me käyttäydytään. Ja toi käyttäytyminen on siinä mielessä tärkeää, että jos mä käyttäydyn epäluottamusta herättävästi, mä vaikka huudan tai sanelen asioita ihmisille liikaa, niin sen koko vuorovaikutussuhteen ikään kuin pohja romahtaa. Koska jos mä en käyttäydy ikään kuin luottamusta herättävästi, jos tämä 5-10%, mitä musta näkyy, ei ole sellaista, että mä osoitan, että mä välitän muista ihmisistä, tai huudan tai käyttäydyn jotenkin huonosti, niin se on hankalaa sen takia, koska tämmöinen kuin ongelmanratkaisu vaikeutuu huomattavasti. Eli jos ihmisillä mun lähellä on ongelmia tai jos ihmisillä, joka käyttäytyy epämiellyttävästi, käyttäytyy epäluotettavasti, ja jos mulla on ongelmia, niin mä en tietenkään mene sen ihmisen luokse, koska mä en enää luota siihen ihmiseen. Mä en tiedä, miten se vastaa mulle ja mulla on epämiellyttävä olo. Mä ratkaisen ne ongelmat itse tai mä menen jonkun muun ihmisen tykö sitä tekemään. Tässä koko kuviossa kaikista tärkein osio on tämä tarve-tunne-akseli. Meillä jokaisella on tietynlaiset tarpeet ihan niin kuin iästä ja kokemuksesta huolimatta, ja ne tarpeet on tässä tarvekartoituksen alla. Me halutaan tulla kuulluksi ja nähdyksi. Eli toisin sanoen, kun me sanotaan tai tehdään jotain, meillä on tarve, että siitä seuraa jotain, että siitä seuraa vuorovaikutusta, keskustelua ja pohdintaa siitä, miten esimerkiksi sen ongelman voisi ratkaista tai miten ylipäätänsä vaan saa keskustelua syntymään. Meillä on myös tarve olla oma itsensä. Meidän roolit toki muuttuu, mutta se, että me ollaan niissä rooleissa oma itsemme, on todella tärkeää. Ihan sama, mistä vuorovaikutussuhteesta on kysymys. Meillä on hurja tarve saada arvostusta. Jos on koko ajan sellainen tunne, että me ei saa arvostusta, niin se tuntuu kyllä tällä tunnetasolla aikamoisena loukkaantumisena tai harmituksena. Meillä on myös tarve olla tarvittu. Jos on sellainen kokemus, että ei kukaan tarvitse mua, mä vaan hengaan täällä, niin sekin voi olla aika turhauttavaa. Me tarvitaan rakkautta, läheisyyttä. Ja jos nämä meidän perustarpeet ei toteudu ihan syystä riippumatta, voi olla, että syy on se, että mä en pysty niitä sanoa, tai voi olla syy, että siellä on vastapuolella sellainen peili, joka ei niitä pysty ottaa tai huomioimaan tai kuuntelemaan. Ja jos nämä tarpeet jatkuvasti jotenkin mitätöityy tai niitä ei tule kuulluksi, niin mun tunne menee tänne harmituksen, kiukun, loukkaantumisen puolelle. Ja kun tämä jatkuu pitkään, tämä tunne, jos vaikka työpaikalla on kauhean tulehtunut ilmapiiri tai parisuhteessa ongelmia, ja on koko ajan se tunne, että mä en tule kuulluksi tai me ei ymmärretä toisiimme, niin tämä pitkäkestoinen tunne saattaa aiheuttaa masennusta ja ahdistushäiriötä ja vaikka minkälaista. Ja se, miten mä aina maailmaa tarkastelen, mä tarkastelen sitä ihmistä, joka tulee mun luokseen, että hei, että toteutuuko sun tarpeet eri rooleissa ja mitä tunteet ne sus herättää. Tämä on ne asia, mitä me ei pysähdytä miettiä, eikä meidän kuulukaan pysähtyä niitä miettiä tavallisessa arjessa, jos me ollaan tyytyväisiä. Mutta sitten jos pitkään hiertää,
tai tulee jonkinlaisia oireita, niin sit siihen kannattaa pysähtyä. Eli tämä on se, minkä kanssa tehdään töitä, ja tämä puoli on se, mikä selittää asioita. Eli siellä meidän alitajunnasta löytyy tällaisia asioita kuin uskomus. Uskomus on tosi vahva asia. Se on siis asia, jolla me eletään. Periaatteessa koko meidän elämä on uskomuksia täynnä. Jos mä uskon, että astianpesukone täytetään tietyllä tavalla ja joku täyttää sen toisella tavalla, mua alkaa harmittaa. Mun tulee tunne ja sit mä alan tiuskimaan jollain tavalla, että älä nyt hyvä ihminen tollaista, et tee sitä. Koska mun ajatus on se, että se tehdään tietyllä tavalla. Ja tämä koskee kaikkea. Mun ajatus on parisuhteesta, että se on tietynlainen. Jos toiselle ei olekaan samaa ajatusta, niin siis mun tulee aika paha tunne ja mä alan käyttäytyy vähän niin kuin, miten nyt sattuu. Ja sitten tämä ajattelu syntyy meillä meidän kokemusmaailmasta. Miten me ollaan koettu näitä asioita ja miten me ollaan saatu hyväksyntää, miten me ollaan opittu, nähty meidän perusperheessä. Minkälaiset normit, arvot siellä perheessä on, että mikä on niin kuin normatiivista, miten nainen käyttäytyy, kuuluuko jouluna olla puku päällä vai ei. Arvot, arvostetaanko meillä työtä, arvostetaanko meillä luontoa, arvostetaanko meillä rehellisyyttä, arvostetaanko meillä pidättyväisyyttä, mitkä meidän suvun perheen tabut on, saako siellä puhua seksistä, saako siellä puhua isoisän alkoholismista tai pahoinpitelytaustasta, minkälaisia tabuja siellä on, mitä voi puhua, mitä ei. Puhutaan myös traumasta, jotka on tuonut kokemuksia. Tästä traumasta me ei puhu pelkästään siitä itsekoetustraumasta, mikä voi toki olla kehityksellinen, että se on koko iän ollut siinä perheessä toimintamalleina, esimerkiksi sairaus siellä perheessä, mutta myös ylisukupolvien menevistä traumoista, jos mietitte vaikka meidän sodan ajan ihmisiä, jotka on kasvaneet nälässä ja pelossa, niin ei silloin kauheasti keskusteltu kokemuksista tai mistään muustakaan tämmöisestä pehmeämmistä arvoista, vaan silloin mietittiin, että mistä saadaan ruokaa. Ja ne toimintamallit on vielä niin kuin hyvinkin näkyvillä suomalaisessa perhe-elämässä ja suomalaisessa arvomaailmassa, että ollaan siellä 3., 4. sukupolvessa sieltä sodan tuomasta traumoista esimerkiksi. Mutta nämä on niin kuin todellakin niitä selittäviä. Ja täällä on sitten tarpeessa, jota me ei tunnisteta ja jotka tulee myös täältä kokemusmaailmasta. Se, että kun me synnytään, me ollaan aika blankkoja. Siellä on käytännössä meidän silmien väriä ja sen nopeus käsitellä tunteita, eli temperamentista puhutaan aika yleisestikin. Ja kun me ollaan tällaisia 0-1-vuotiaita, me ei eroteta itseämme meidän ympäröivästä maailmasta. Me kasvetaan täällä äidin sydämen sykkeiden alapuolella ja ne sykkeet on meille tosi tuttuja. Ja meillä saattaa olla se kuvitelma, että mä oon äiti tai että mä oon isä, sisarukset, mummot, vaarit. Että se tavallaan se semmoinen oman itsensä hahmottamiskyky ei ole vielä tässä kehittynyt. Ja vauva sitten siinä 1 vuoden aika ennen 1 vuotta, 1 vuoden pintaan tulee tämmöinen separaatiovaiheen ahdistus, joka tarkoittaa sitä, että se vauva 1-2 ymmärtää, että come on, mä en olekaan äiti enkä isä, vaan mä oonkin oma itseni. Ja sitten se on vähän semmoista ujoa ja harmillista ja sitten niihin turvallisiin ihmisiin turvaudutaan tietysti. Tämä perhe on siinä mielessä tärkeä, että jos vaikka äiti on väsynyt tai masentunut, niin vauvan peilisolut, kun alkaa toimia 0-vuotias, niin vauvakin kokee olevansa väsynyt tai masentunut. Mutta sillä ei ole mitään väliä, jos sieltä löytyy sit isä, joka huolehtii siitä yksiköstä, niin vauva kokee tulleensa rakastetuksi. Jos siellä on mummoja, vaaria, sisaruksia, jotka huolehtii siitä vauvayksiköstä, niin se vauva tulee hyvä olo siitä jo, että hei, että täällä on vaikka mitä olisi, niin täällä on ihmisiä ja mä oon arvokas. Että se arvokkuuden kokemus alkaa jo täällä kertymään kehoon. Sitten meillä tulee kaverit, jotka toimii hirveän vahvoina peileinä. Päivä, koti, koulu, myöhemmin parisuhteet, ystävyyssuhteet, harrastukset, kaikki kokemukset, mitä me koetaan. Tässä pitäisi oikeasti tänä päivänä lukea vielä some. Itse asiassa mä taidan sen somen sinne vielä kirjoittaa, koska siihen me peilataan todella paljon nykyään, aikuiset ja ei-aikuiset. Et sosiaalinen media luo meille kuvia, mitä meidän pitäisi olla ja toimii meillä jonkinlaisena peilinä myöskin siinä meidän kasvussa.
siis nämä ihmiset ovat täällä peilejä. Ja kun sä käyttäydyt lapsena tietyllä tavalla, niin nämä kertoo sulle, mikä on oikein, mikä on väärin. Ja tarpeeksi kauan, kun sitä kerrotaan, niin siinä tulee sulle ajattelu ja tunne, että mä tiedän, että näin ei saa toimia toisia kohtaan. Tai sitten jos mulle ei muisteta kertoa, niin mä saatan toimia vähän huonosti muita kohtaan. Eikä me saadaan täältä sitä palautetta koko aika, niin kuin mekin ollaan palautteena ja peilinä näille ihmisille. Ja me kasvetaan sitä kautta niiksi ihmisiksi, joita me ollaan. Ja sitten jos peili sattuu olemaan rikki siinä, kun me kasvetaan, eli jos siellä vaikka on masennusta, sairautta, alkoholismia, jotain siellä perheessä, niin se tila, esimerkiksi jos perheessä normaalisti on se 100% jokaisella tilaa, niin silloin se yksi sairaus, voi olla fyysinenkin sairaus, vie sitä tilaa, ja jolloin muut jää vähän tänne ulkopuolelle sitä perheen dynamiikkaa, ja silloin se ulkopuolisuuden kokemus, josta mä täällä puhun, niin saattaa alkaa jo kasvaa täällä lapsella, ja se tekee meille sitten niitä tarpeita, joita me ei tunnisteta. Me tunnistetaan, että kun me halutaan tulla kuulluksi, nähdyksi, niin me tulee se kokemus, että me joudutaan tekemään enemmän asioita, me joudutaan näyttämään, me joudutaan hakemaan sitä kiitosta. Meistä saattaa tulla sellaisia suorittajia ja kiitoksen kerjäläisiä, jos me ei olla tarpeeksi täältä saatu sitä positiivista palautetta. Tai jos se kulttuuri ei ole ollut keskusteleva, jossa sut lapsi vapautetaan syyllisyydestä ja häpeästä, jotka ei itse asiassa ole lapsen syyllisyyttä tai häpeätä. Kun lapsi kehittyy tänne 7 vuoteen, tämä on vähän ehkä yksioikoisesti sanottu, että omat vanhemmat, että ne on niinku omien vanhempien sanaan Jumalan sana, koska ei ole muita ihmisiä, ei ole muita auktoriteetteja. Mitä lapselle osoitetaan, näytetään arvomaailmaa, normimaailmaa, kaikkea mahdollista, niin sieltä me opitaan. Meidän peilit toimii, me opitaan ihan koko aika, mikä on oikein, mikä on väärin. Täällä me opitaan myös sellaisia tunteita kuin syyllisyys ja häpeä. Sitä kuuluu jonkin verran kyllä joka ihmisellä ollakin, jos tekee väärin, mutta sitten täällä voi se myös helposti hupsahtaa ohi. Esimerkiksi tässä iässä lapsihan kuvittelee, että kaikki tässä maailmassa on, niin kuin, johtuu hänestä, kaikki hyvä, kaikki paha. Muistakaa nyt, että mä siis karrikoin vähän, sehän ei ihan näin yksioikoisesti tietenkään ole. Mutta jos esimerkiksi vanhemmat riitelee, lapsi ajattelee, että mitä mä voin tehdä toisin, että noi vanhemmat ei riitele. Tai jos sitä kiusataan lasta, niin sä ajattelet, että mikä muussa on huono, että mua kiusataan. Paitsi jos sieltä löytyy opettaja, jos sieltä löytyy äiti, isä, kavereita, muut, jotka sanoo, että hei, tää ei ole sun vika, Kalle kiusaa sua, Kallella on todennäköisesti paha olo. Mennään juttelemaan Kallen kanssa, mikä sillä on. Jolloin lapsi ymmärtää, että tää ei ole mun vika, ja se voi jatkaa elämäänsä. Tai jos vanhemmat riitelee, että no hätä, ei ole sun vika, rakas. Vanhemmat riitelee, mutta me hoidetaan tämä asia. Eikä lapsen pystyy vapauttaa hyvin helposti itse asiasta tulemaan lapsen tasolla ja kertomalla, että se on arvokas, vaikka vanhemmat tässä selvittää. Näyttää jopa malli, että näin vanhemmat selvittää asioita. Mutta täältä syntyy jo niitä tarpeita. Olenko arvokas? Tulenko kuulluksi? Tulenko nähdyksi? Saanko olla oma itse? Ne tulee jo täältä ne perusasiat, joita me sitten lähdetään näillä asioilla korvaamaan, jos ei siellä semmoista jonkinlaista balanssia ole. Tässä tietoisuus laajenee, mennään kouluun, tulee kavereiden perhettä, aletaan tekemään vertailua, ihmetellään asioita ja opitaan uutta ja opitaan lisää moraalisääntöjä ja opitaan lisää arvomaailmasta ja tavuista ja ihmisyydestä ja itsestämmekin aika paljon. Ja 12-vuotiaana vasta me ollaan siinä pisteessä, jolloin syy-seuraussuhteet, esimerkiksi iso abstrahointikyky on mahdollista. Vasta 12-vuotiaana, että silloin me niin kuin ymmärretään sielun ja tunnetasolla, miksi joitain asioita tapahtuu. Mutta siinä kohtaa meillä on syntynyt jo aika paljon tarpeita ja toimintamalleja, joilla me sitten kompensoidaan sitä, että me ei tulla kuulluksi, koska meidän tavoite on kuitenkin hakea aina eheyttä. Ja se, että miksi nämä tarpeet ei tule tänne tietoiselle tarvelistalle, niin me ei aina ymmärretä sitä ennen kuin me stressaannutaan, ennen kuin meillä tulee yksinäinen ulkopuolinen olo, ennen kuin me väsytään siihen meidän rooliin, missä me eletään. Sitten meillä alkaa vasta tulla se tarve
selvittää, että hei, mistä nämä kaikki asiat johtuu. Mä vielä nopeasti näytän tämän tunnekäyrän täältä. Tämä tunnekäyrä on niin kuin kokemuksiin perustuva, eli tänne perustuva käyrä. Joku sanoo, että tunteet ei loogisiin, niin eihän ne kauhean loogisia ole ainakaan, jos sä unimaailmaa katsot. Mutta kyllä niillä on tietynlainen kokemusmaailma samantyyppisistä tapahtumissa, missä mä oon vaikka tullut hylätyksi. Ja mulla on se kokemus, jos mä käyttänyt tietyllä tavalla, mut hylätään. Eli jos esimerkiksi ajattelet, että kukaan ei kuulu, kun sä itkit, kun sä olit pieni, sä menit leikkikouluun, joku tönäs sua ei kuultu, kun sä halusit olla sen kaveriporukassa, joku kiusasi sua, potkasi sua, sä menet kouluun, sun paras kaveri lähtikin toisen kanssa, sä ihastuit ensimmäisen, tuli bänät, ensimmäiset opiskelukokemukset, sut on jätetty ulkopuolelle jostain bileestä ja se sama hylkäämisen kokemus, kun toistuu täällä tunnemaailmassa, niin sitten kun se on tarpeeksi kauan toistunut, niin se menee tämmöiseen tunnekuppiin. Ja kun se tunnekuppi on täynnä meidän kehossa, niin sitten se alkaa pursua yli. Ja sitten meillä alkaa tulla tämmöisiä tunteita. Mutta sitten me tiedetään, että meillä on täällä jotain, mitä meidän pitää alkaa selvittää, että onko ne täällä alitajunnassa, onko ne täällä, mikä tuo meille tätä tunnetta ja sitä kautta myös tämmöistä ulkopuolisuuden yksinäisyyden kokemuksia. Ja jos sulla aina on semmoisia, että sä väsyt liikaa tai sun tämmöistä ulkopuolisuuden kokemusta tai yksinäisyyttä vaikka avioliitossa, niin silloin saattaa olla siitä, että sä et ole oppinut tai tottunut puhumaan. Täällä on sellaiset varhaiset vuorovaikutuksen mallit, mitä me opitaan kotoonta ja jotka usein merkityksellisiin suhteisiin siirtyy, niin se on ihan hirveän rikastuttavaa alkaa oppimaan ja opettelemaan niitä, vaikka se ei olisikaan kauhean helppoa, koska tavoitehan on päästä näistä tunteista eroon ja saada se yhteyden tunne muihin ihmisiin ja oppii säätelemään itsensä niin, ettei väsy tai suorita liikaa. Usein jos me ollaan niin kuin tänne jääty, jos siellä vaikka on lapsen sairautta tai mitä tahansa siellä perheessä ja muu perhe on ollut täällä, niin silloin ne tarpeet syntyy vaan toisenlaiseksi, koska meillä on nämä ihan samat kuin kaikilla. Ja jos ei siellä sitä tilaa ole ollut, niin sitten me lähdetään kompensoimaan sitä ja hakea sitä ylisuorittamisella, kontrolloimalla ympäristöä. Ja itse asiassa saattaa valita semmoinen epävarmuus ja huonommuuden kokemus tai että mä en osaa mitään. Mutta nämä on aika sellainen niin kuin, mä pyydän, että huomioitte, että tämä on aika popularistisesti selitetty. Toki tänne mahtuu lapsen kehitykseen paljon lisää, tänne mahtuu lisää, tänne on erilaisia tapahtumia. Mutta se, mihin kannattaa aina kiinnittää huomiota, on vaikka allekirjoittaa tämä tarve täältä ja miettiä, missä roolissa se tulee, miksi ne ei toteudu ja miksi mulla on niin näitä kokemuksia. Näistä on mukava lähteä pohtimaan, että miksi mä esimerkiksi jatkuvasti palaan joihinkin tunnekoukkuihin, jotka on ollut niin dramaattisia, kun mä oon kiusattu koko lapsuus, ala-aste, yläaste. Mulla on hyvin paha kehityksellinen trauma. Mä tapaan jonkun narsistisen ihmisen tai jonkun, joka käyttää sua henkisesti niin kuin hyväkseen. Ja sitten 1-2 mä voin hirveän huonosti ja on masentunut. Mulla on niin kuin ahdistunut olo. Silloin me lähdetään purkaa sitä. Traumanhoitokeinoja on olemassa, itsehoitokeinoja on paljon olemassa, ystävät, puhuminen on olemassa, lyhytterapiat, terapeutit, kaikki on olemassa. Näistä kyllä pääsee sitten tasapaino itsensä kanssa, kun oppii itsensä tuntemaan. Hei, kiitos kun kuuntelit. Mä tiedän, että tämä on pitkä, mutta terveisiä kaikille, jotka tätä katsoo. Mä oon ihan älyttömän iloinen, että sä oot kiinnostunut kehittää itseäsi. Mä oon ihan älyttömän iloinen, että jos sä satut olemaan mun asiakas, mun ei tarvitse tätä siellä vastaanotolla enää selittää. Mutta tähän voin kuitenkin viitata. Hei hei!